Valtioneuvosto on 22. päivä toukokuuta kuluvaa vuotta antanut eduskunnalle hallituksen esitykset 65 ja 66, josta hallituksen esitys 66 on esitys vuoden 2014 lisätalousarvioksi. Eduskunnalle ovat saapuneet edustajalle jaetussa luettelossa mainitut vastaukset kirjallisiin kysymyksiin. Valtiontalouden tarkastusvirasto on 22. päivä toukokuuta antanut eduskunnalle erilliskertomuksen, finanssipolitiikan tarkastuksen ja valvonnan raportti 2014 sekä erilliskertomuksen valtion vuoden 2013 tilinpäätöksen ja hallituksen vuosikertomuksen tarkastuksesta. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 6. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Keskustelu, valiokunnan puheenjohtaja edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, käsittelyssä on hallituksen esitys 29 Maailman postiliiton yleissopimuksen hyväksymisestä ja siihen liittyvä postilain muutos. Esityksen tavoitteena on hyväksyä kansallisesti Suomen sitoutuminen Dohan kongressissa 2012 hyväksyttyyn Maailman postiliiton yleissopimukseen. Yleissopimuksen tavoitteena on parantaa kansainvälisen postiliikenteen toimivuutta, tehokkuutta sekä alan toimijoiden yhteistyötä. Esityksen tavoitteena on myös tuoda lakiin näkövammaisten oikeus lähettää pistekirjoitusmateriaalia ilman postimaksua. Velvollisuus tarjota näkövammaiselle pistekirjoitustuotteiden lähettäminen ilman postimaksua kohdistuu operaattorina toimivaan postiyritykseen. Liikenne- ja viestintävaliokunta pitää hyvänä, että edistetään näkövammaisten mahdollisuutta saada tarvitsemansa aineisto helposti käyttöönsä. Näkövammaiset ihmiset ovat tiedonsaantinsa osalta hyvin haavoittuvassa asemassa valtaväestöön verrattuna, ja siksi kaikki tukitoimet heidän tiedonsaantinsa parantamiseksi ovat perusteltuja. Tämä ehdotus vastaa tältä osin nykyistä käytäntöä. Esityksen mukaan postimaksuttomuuden piiriin eivät kuuluisi näkövammaisten lähettämät äänikirjat ja näkövammaiselle suunnatut apuvälineet. Oikeus postimaksuttomiin lähetyksiin ei myöskään kuuluisi näkövammaisten järjestöille. Postiyleissopimuksen mukaan nämä kuitenkin kuuluisivat sopimuksen perusteella postimaksuttomuuden piiriin. Esityksessä ehdotetaan, että Suomi jättäisi tältä osin varauman, jotta Suomi voisi järjestää asian yleissopimuksen 7 artiklasta poikkeavalla tavalla. Valiokunta pitää tärkeänä, että näkövammaisten tukeminen toteutetaan tarkoituksenmukaisimmalla tavalla ja siten, että järjestelmän ylläpito aiheuttaa mahdollisimman vähän kustannuksia. Samansa selvityksen perusteella valiokunta kannattaa nykyisen toimivan järjestelmän säilyttämistä. Näkövammainen voi lähettää pistekirjoituksella laadittua materiaalia postimaksutta, mutta samalla näkövammaiset saavat tarvitsemaansa aineistoa ilman postimaksua näkövammaisten kirjastosta, mukaan lukien äänitteet, ja näkövammaisten järjestöt saavat tukea postimaksuihin raha-automaattiyhdistykseltä. Koska sopimuksella turvattava asia on sitten valiokunnan saaman selvityksen mukaan Suomessa jo nykyisin toteutettu edellä mainitun toimenpiteen, valiokunta katsoo varauman edellytyksenä oleva välttämättömyysvaatimus täyttyy näiltä osin. Hallituksen esityksen mukaan raha-automaattiyhdistys on vuosina 2010-2013 myöntänyt 792 000 euroa vuosittain avustuksena näkövammaisjärjestöille postimaksujen suorittamiseen. Äänikirjoja on saadun selvityksen mukaan myös saatavilla entistä enemmän sähköisesti, mikä vähentää postikulujen merkitystä. Tulevaisuudessa sähköisten äänikirjojen osuus tulee edelleen lisääntymään. Arvoisa puhemies, hallituksen esityksen perusteluista ilmenevistä syistä ja saamansa selvityksen perusteella valiokunta pitää esitystä tarpeellisena ja tarkoituksenmukaisena. Valiokunta puoltaa hallituksen esityksen hyväksymistä muuttamattomana, siihen sisältyvä varauma mukaan lukien. Ja laki postilain muuttamisesta on tarkoitus tulemaan voimaan mahdollisimman pian sen jälkeen, kun se on hyväksytty ja vahvistettu. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies,
Suomi liittyi maailman postiliittoon 12. helmikuuta 1918 ja vuonna 1967 maailman postiliiton perussopimukseen, jota on myöhemmin täydennetty yleissopimuksella. Maailman postiliiton perussopimus ja yleissopimus toimitusohjeen sääntöineen ovat merkittävimmät Suomea sitovat kansainväliset postialan sopimukset. Nyt hallituksen esityksessä ehdotetaan postilakia muutettavaksi siten, että siinä huomioitaisiin myös nämä näkövammaisilla olevat oikeudet pistekirjoituksen sisältävän lähetyksen toimittamiseen maksutta. Toki tämä käytäntö nyt jo täällä vastaa nykyistä toimintaa. Maailman postiliiton yleissopimuksessa, johon Suomi on sitoutunut, artiklassa 8 kohdassa 5.4 postimerkkien sisällöstä ja aiheesta säädetään, että postimerkit lainausmerkeissä eivät ota kantaa poliittisesti tai aiheisiin, jotka voivat loukata jotakuta henkilöä tai maata. Lainausmerkit kiinni. 22. huhtikuuta jätin yhdessä edustaja Hakkaraisen kanssa ministerille vastattavaksi kysymyksen, jossa vaadimme ministeriä ryhtymään toimiin Itellan syksyllä julkaisemien homoeroottisten ja antisemitististen postimerkkien perumiseksi. Postimerkkien sisältö on useita henkilöitä loukkaava ja siksi Maailman postiliiton yleissopimuksen vastaista. Vastauksessaan kysymyksemme ministeri Haavisto vetosi siihen, että Tomo Finland -postimerkki on valittu taiteellisin perustein. Taiteilija ei kannattanut antisemitismiä eikä ottanut kuvillaan poliittisesti kantaa. Tämä ei kuitenkaan poista sitä tosiasiaa, että kuvat loukkaavat useita Suomen kansalaisia, jotka ovat vastoin heidän arvomaailmaansa tai sitä, että he eivät halua lastensa näkevän tämän kaltaista postimerkkiä kirjeessään. Itellan kehitysjohtaja Markku Penttisen mukaan postimerkkitoimikunta pohti päätöksestään perusteellisesti Tomo Finland -postimerkkien kohdalla. On siis syytä kysyä, onko kehitysjohtaja Penttinen sekä postimerkkitoimikunta tietoisia siitä, että heidän päätöksensä on ajanut Suomen rikkomaan Maailman postiliiton yleissopimusta. Lisäksi Maailman postiliiton yleissopimuksen 8 artiklassa todetaan, että postimerkkien tulee lainausmerkeissä liittyä läheisesti kyseisen jäsenmaan tai alueen kulttuuri-identiteettiin tai edistää kulttuurin levittämistä tai rauhan turvaamista. Lainausmerkit kiinni. Yleissopimus ei siis pelkästään pyri estämään postimerkkien aiheuttamia negatiivisia vaikutuksia, vaan edistämään niiden positiivisia vaikutuksia. On kyseenalaista, miten Tomo Finland -postimerkki edistää Suomi-kuvaa erityisesti konservatiivisissa maissa, joita Euroopassakin löytyy. Kun eduskunta päättää Maailman postiliiton yleissopimuksen allekirjoittamisesta, on syytä pitää mielessä, että Suomi sitoutuu samalla myös noudattamaan sopimusta. Postimerkki on asia, joka on ja jonka tulee olla luonteeltaan neutraali ja ihmisiä loukkaamaton. Nyt tämän sopimuksen luonteen hyvistä tavoista valtion omistama postiyhtiö Itella on rikkomassa ja se pitäisi jättää tekemättä. Vastauspuheenvuoro edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, edustaja Niikko luetteli tässä niitä perusteita, millä postimerkkejä valitaan, ja niissä mainittiin muun muassa kulttuuri. Tomo Finland on yksi Suomen tunnetuimpia taiteilijoita maailmalla, erittäin arvostettu taiteilija, ja omalta osaltaan luo Suomi-kuvaa. Esimerkiksi Yhdysvalloissa Tomo Finland on tunnetuin suomalainen taiteilija, ja toimiessani kulttuuriministerinä kävimme paljon keskusteluja siitä, miten tätä voitaisiin enemmän käyttää hyväksi Suomi-kuvassa. Esimerkiksi Los Angelesissa on Tomo Finland-säätiön museo erittäin hyvät yhteydet taidemaailman, joten Itellan päätös kunnioittaa yhtä Suomen kansainvälisesti tunnetuimpaa taiteilijaa, ja edustaja Niikko, jos kokee hänen taiteensa ei sopivaksi omasta mielestäni, niin voi jättää ostamatta näitä Itellan postimerkkejä.
Ja vastauspuheenvuoro edustaja Niikko. Niin, arvoisa puhemies, edustaja Arhinmäki toki otti herneen nenään aiheesta, joka kuitenkin koski yleisesti muita valtioita myös, eikä pelkästään edustaja Niikkoa. Minä en varmasti kovin isoa hernettä nenääni saa siitä postimerkistä, jonka varmasti jonkun kirjan mukana tulen saamaan, mutta ne henkilöt esimerkiksi Katarissa, jossa tämä yleissopimus vahvistettiin viimeksi muutama vuosi sitten, jossa muutettiin näitä sopimuksen sisältöjä, jos he tietäisivät siellä Katarissa, millaisia postimerkkejä täällä painetaan ja jaetaan valtion omistamassa yhtiössä, niin toki he uskoisin, että loukkaantuisivat. Siinä mielessä en kiistä sitä, etteikö tämä Tomo Finland-henkilö ole ollut jonkun tason taiteilija, oikealta nimeltään Touko Laaksonen, mutta tiedosta myös sen, että hänen oman ideologiaan hän näissä taiteissaan ajoi. Ja se ei satu olemaan minun ideologiaa, eikä niiden henkilöiden ideologiaa, jotka tunnen, joten mielestäni tämä on paheksuttavaa, tällaisen merkin laittaminen postimerkkiin. Vastauspuheenvuoro edustaja Männistö. Arvoisa puhemies, on helppo yhtyä edustaja Arhinmäen puheenvuoroon sieltä salin vasemmalta laidalta. Suomessa on tuhansia postimerkkejä ja kaikki merkittävät yhteiskunnalliset ilmiöt, merkittävät taiteilijat ovat niissä kattavasti ja laajalti edustettuna, eikä siinä ole mitään väärää. Se, että mikä on kunkin meidän henkilökohtainen preferenssimme tai mitä henkilökohtaisesti pidämme tai arvostamme, niin sen ei tulisi määritellä yhteiskuntapolitiikkaa tai sitä, mistä kaikesta voidaan postimerkkejä tehdä. Sitten jos katsotaan asiaa taloudellisesta näkökulmasta, niin voi todeta, että nyt jo Itellan ennakkotilausten määrällä mitattuna tuosta postimerkistä näyttää syntyvän yksi kaikkien aikojen suosituimmista. Niitä on tilattu paljon niin Suomeen kuin ulkomaillekin, ja pidän ihan hyvänä liiketoiminnan näkökulmasta valtionyhtiölle, että tällaista bisnestä, jossa ulkomaille myydään paperilappuja, joista hyvin pieni osa itse asiassa koskaan päätyy käyttöön, niin se on mielestäni ihan kannatettavaa, ja tästäkin näkökulmasta pidän tätä postimerkkiä ihan onnistuneen. Ja seuraavaksi puhujalistaan edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, aivan toiseen asiaan, mutta metsästäjiä ja aseiden keräilijä, ampumaurheilijoita Suomessa haittaa kovasti se, ja toki tietysti heitä palvelevia asekaupan alan yrittäjiä, että Itella estää aseiden ja aseiden osien kuljetuksen. Itella käsitykseni mukaan perustelee tätä omaa ratkaisua nimenomaan Maailman postiliiton yleissopimuksella tai ainakin tästä sopimuksesta juontuvilla erilaisilla julistuksilla. Ja tietysti ministeri ei ole nyt paikalla vastaamassa tähän kysymykseen, mutta koska valiokunnan puheenjohtaja, erittäin taitavaksi edustajaksi tunnettu edustaja Kalle Jokinen on täällä paikalla, niin kysyisin, että tuliko valiokunnan kuulemisissa tämä ulottuvuus esiin nyt ollenkaan. Olen sitä mieltä, että on erittäin tärkeää, että nämä muutokset, joita hallituksen esityksessä on, niin tehdään nyt Suomen lainsäädäntöön ja tällä tavoin parannetaan sitten sokeiden asemaa, kun postia välitetään. Mutta tämä on laajalle joukolle suomalaisia maamme kaltaisessa laajassa maassa, jossa logistiikkaa myös Itellan palveluita tarvitaan, niin merkittävä ongelma, että tosiaan Itella ei sinänsä laillisten aseiden osia tai aseita kuljeta. Niiden, jotka haluavat lähettää laittomia aseita, niin niiden toimintaahan tämä Itellan linjaus ei tietenkään estä, koska he eivät ilmoita sitä, että ovat lähettämässä laitonta asetta, vaan ilmoittavat vaikkapa, että lähetyksessä on työkaluja. Silloin se kyllä varmasti sitten tuota postin välityksellä menee eteenpäin. Niin kysyisin tosiaan valiokunnan puheenjohtajalta, nousiko tämä tässä esiin, mutta voi olla, että tämä ei nyt ollut sitten hallituksen esityksessä millään tavalla esillä kuitenkaan. Vastauspuheenvuoro edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, tähän Maailman postiliiton yleissopimukseen kuuluu useita eri artikloja, ja sen 9 artikloa käsittelee postin turvallisuutta. Ja nyt tässä yleissopimuksessa on lisätty tähän 9 artiklaan kohta, jonka mukaan kansainvälisessä postikuljetuksessa sovellettavien turvallisuustoimien on oltava suhteessa riskeihin tai uhkiin, joihin toimet on kohdistettu, ja ne on toteutettava vaikeuttamatta maailmanlaajuisia postivirtoja tai kauppaa. Ja tämä on nimenomaan se kohta, joka liittyy tähän aseiden osien kuljetukseen.
Meillähän on tiedossa, että Suomessa on useita kansainvälisesti korkeatasoisia aseseppiä, meillä on myös aseteollisuutta, ja monesti nämä aseen osat lähetetään postilähetyksinä, mutta nyt Itellan toimenpiteiden myötä, ottaman käytännön myötä, se ei ole enää mahdollista, ja tuossa valiokuntakuulemisessa tämä nousi kyllä esille, ja tuotiin se näkökulma, että Itellan täytyy nyt tarkastella näitä omia aseiden osien lähettämiskäytäntöjään tämän 9 artiklan tehdyn muutoksen mukaan. Ja jäämme odottamaan, koska Itella ilmoittaa, että myös aseen osia, esimerkiksi puusta valmistettua aseen tukkia, voidaan lähettää postissa. Tällä hetkellä se ei ole laillisesti mahdollista, eli Itella luokittelee aseen osatkin vaarallisiksi esineiksi, vaikka ne eivät sitä käytännössä ole. Ne on pala metallia tai pala puuta. Ja sitten puhujalistaa, edustaja Heinonen. Puhemies, postilain muutos on tervetullut ja on hyvä, että esimerkiksi näkövammaisille tarjotaan ilmaiset palvelut. Heille postipalvelut ovat tärkeitä ja niin kuin valiokunnan puheenjohtaja edustaja Jokinen tuossa postin turvallisuudesta kertoi, niin se on myös tärkeä perusta. Kuljetetaan sitten mitä tahansa postin välityksellä, mutta ymmärrän hyvin edustaja Auton esille nostaman tarpeen. Etäisyydet kuitenkin Suomessa ovat pitkiä ja palveluverkko harvenee ja silloin on entistä tärkeämpää, että postipalvelut voivat toimia luotettavalla tavalla myös tämän tyyppisissä palveluissa. Postipalvelut on turvattava koko Suomessa asuinpaikasta riippumatta, ja postimyynti, jos siinä jotain positiivista Suomen kannalta on, niin on se, että se on vahvistanut meillä montaa postia ja asiamiespostia. Olen itse nähnyt, miten asiamiespostien paikkoja laajennetaan postimyynnin kasvaessa. Negatiivinen puoli on sitten se, että postimyynti syö kyllä kovalla tavalla suomalaista kivijalkakauppaa, ja karuimpia esimerkkejä ne, että osa asiakkaista käy sovittamassa vaatteet tai tuotteet kaupassa ja tilaavat ne tämän jälkeen postimyynnistä. Se on tietysti kaikista epäisänmaallisinta, mitä voi tehdä. Onneksi meillä Suomessa on pitkät ja vahvat perinteet. Posti palvelee vahvasti jouluisin, ystävänpäivänä, ja tänään tuossa katselin, kun pitkäaikainen parlamentaarikko Ben Zyskowicz täyttää huomenna 60 vuotta. Aikamoinen työllistävä vaikutus oli tälläkin juhlapäivällä, kun hänelle kannettiin onnitteluadresseja tuonne työhuoneeseen. Eli näin tuo näkyy juhlapäivät ja perinteet, ja lämpimät onnittelut edustaja Zyskowiczille. Arvoisa puhemies, mitä postimerkkeihin tulee, niin kyllä minun mielestäni Suomi on jo sellainen maa, että meidän pitää olla tässäkin suvaitsevaisia. Meillä on kirkkoja ollut postimerkeissä iät ja ajat, ja niitä merkkejä käyttävät varmasti myös eri uskontokuntiin kuuluvat, ja se on samanlainen perinne, että kirkon kuva on kaunis joulumerkissä tai postimerkissä, ja näin pitää jatkossakin olla. Pitää myös kunnioittaa erilaista taidetta, on se sitten perinteistä taidetta, nykytaidetta, tai sitten jotain tulevia upeita urheilulajeja, jotka ovat myös päässeet postimerkkeihin jo sellaisessa vaiheessa, ennen kuin ne ovat edes saaneet kansankan keskuudessa kovin suurta huomiota ja kiitosta. Ja kyllähän postimerkeissä on joulupukkikin, uskoo siihen tai ei. Arvoisa puhemies, minulle Tom of Finland -postimerkki käy hyvin, ja voisin todeta edustaja Niikolle, että ollos huoleton, nämä merkit ovat tarramerkkejä, niitä ei tarvitse nuolla. Edustaja Koskinen. Niin, arvoisa puhemies, edelliselle puhujalle varmaan käy Tom of Finland -postimerkkien ohella Timo of Loppi -merkit. Mutta puuttuisin, kun täällä on liikenne- ja viestintävaliokunnan arvostettu puheenjohtaja paikalla, niin vielä isompaan oikeudenmukaisuusongelmaan tuossa postin toiminnassa. Kentältähän tulee vakavia hätähuutoja siitä, että postin peruspalvelut ovat vaarantumassa tämän 400 hengen irtisanomisen ja määräaikaisten työsuhteiden päättymisen vuoksi. Ja sekä henkilöstö itse että Postialan unioni ovat syystäkin liikkeellä. On huoli siitä, että ihan nämä lakisääteiset postin peruspalvelut koko maassa ja kaikille asukkaille eivät toteudu. Kannustaisin nyt valiokuntaa ottamaan tämän pikaiseen kuulemiseen ja selvitykseen, että mitä Itella tosissaan aikoo tehdä, jotta tämä
postipalvelulain velvoitteet tulevat täytetyksi ja kansalaisten yhdenvertainen kohtelu. Siellä oli jopa hävitetty sitten ilmeisesti tosin osoitteettomia tuotteita, mutta se on yhtä lailla sopimusten vastaista, jos mainostuotteita hävitetään sen takia, että ei ehditä jakelemaan lupausten ja sopimusten mukaisesti. Ja suuri ongelma on se, että jos tällainen hävikki postin toiminnassa lisääntyy tai tulee epämääräisen pitkiä odotusaikoja, niin koko postin maine ja luotettavuus menee ja silloin haetaan vaihtoehtoisia jakeluteitä ja tämä koko ongelma postin talouden ympärillä sen kun pahenee. Että tämän oikaisutoimien kohdalla on kiire, että itellan toiminta saa oikeat uomansa taas uudelleen ja myös että riittävä henkilöstö turvata. Edustaja Kuusisto. Arvoisa puhemies, Johannes Koskinen kiinnitti huomiota todella tärkeään asiaan. Me olemme tottuneet siihen, että posti on luotettava toimija, ei ole postihävikkiä ja posti jaetaan lainsäätämässä ajassa. Ja varmasti asia on niin tärkeä, että sitä täytyy sitten valiokunnassakin myös asiantuntijoita kuulla. Mutta nyt käsittelemme hallituksen esitystä eduskunnalle Maailman postiliiton yleissopimuksen hyväksymisestä ja laiksi yleissopimuksen lainsäädännön alaan kuuluvien määräysten voimaansaattamisesta sekä postilain muuttamisesta. Esityksessä ehdotetaan myös postilakia muutettavaksi siten, että näkövammaisilla olisi oikeus lähettää pistekirjoitusta sisältäviä lähetyksiä postimaksutta lentolisämaksua lukuun ottamatta. Ehdotus vastaisi nykyistä käytäntöä. Velvollisuus tarjota näkövammaisille mahdollisuus lähettää pistekirjoitustuotteita ilman postimaksua kohdistuisi postiyritykseen, jolle on toimiluvassa asetettu velvollisuus toimia Maailman postiliiton yleissopimuksen mukaisena nimettynä operaattorina. Tämä on äärettömän hyvä uudistus. Ja sitten esityksessä ehdotetaan myös hyväksyttäväksi varauma yleissopimuksen sokeilähetyksiä koskevan artiklaan, mikä mahdollistaisi sen, että Suomi voisi järjestää asian edellä mainitulla tavalla. Yleissopimuksen sokeilähetyksiä koskeva artikla on ehdotettua postilain muutosta laajempi. Haluan ottaa myös kantaa tähän postimerkkiasiaan. Itellahan joka vuosi toimittaa postimerkkikansion, ja sehän on suurin piirtein niin kuin taideteos ja suuri keräilykohde. Ihmiset arvostaa näitä postimerkkejä. Ne on taiteen tekijöiden käsityönäytteitä. Ne on arvokkaita ja niiden arvo vaan vuosien mittaan nousee. Eli kyllä meidän täytyy olla suopeita ja arvostaa taiteiden työntekijöitä, eikä suinkaan paheksua. Vastauspuheenvuoro, edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, edustaja Kuusisto, toki minä ymmärrän taiteen päälle, mutta ei postimerkin ensisijainen tehtävä olla mikään taidetaulu, vaan sen tehtävänä on kuljettaa posti paikasta A paikkaan B. Ja nyt jos meillä on olemassa 193 valtio, jotka noudattavat tätä hyvää sopimusta, niin ei ole oikein, että yksi maa nimeltään Suomi rikkoo sitä kutsumalla taiteeksi takapuolen näyttämistä postimerkissä. Nyt on syytä myös muistaa se, että viime vuonna jääkäriperinnettä vaaleva jääkäripataljoona 27 perinneyhdistys oli ehdottanut valtioyhtiö Itellalle postimerkkitoimikunta hyväksyisi juhlapostimerkin julkaisemiseksi 100 vuoden muiston kunniaksi heidän merkkinsä. Niin vastaus oli kielteinen. Tämä olisi ollut arvokasta osoitusta meidän niin kuin yhteiskunnassa aivan toisenlaisen arvon kuin tämä. Eli mielestäni valtioyhtiöiden mielestä homotaiteilija on tärkeämpi kuin tämän maan itsenäistymiseen merkittävästi vaikuttanut kansanliike. Ja tästä on mielestäni kysymys. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, taiteilija Touko Laaksonen on postimerkkinsä ansainnut. Hän on erittäin kuuluisa taiteilija ja häntä arvostetaan, mutta tässä postimerkin kuvavalinnassa niin siinä on tapahtunut virhe ja arviointivirhe. Siihen on otettu provosoivia kuvia, vaikka hänen tuotannossaan olisi ollut paljon sopivampia kuvia postimerkkiin. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Kuusisto.
Arvoisa puhemies, nämä on tietysti katsojan silmässä. Aina taide näyttää hiukan erilaiselta, mutta sosiaali- ja terveydenhuollon ihmisenä, niin minun mielestä ihmisruumissa ei ole niin väliä, onko se takapuoli, käsi vai kasvot, mikä on kuvattu. Kaikista saadaan yhtä kaunista ja hyvää taidetta. Ja onko edustaja Jokisen puheenvuoro anteeksi, edustaja Torniainen, käytättekö puheenvuoron paikalta vai täältä? Joo, edustaja Torniainen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, liikenne- ja viestintävaliokunnan puheenjohtaja edustaja Jokinen esitteli hyvin valiokunnan mietinnön ja mistä tässä käsiteltävässä asiassa on kyse. Eli että muun muassa kansallisesti edistetään näkövammaisten mahdollisuutta saada heidän tarvitsemansa aineistoa helposti käyttöön. Näkövammaiset ihmiset ovat tiedonsaantinsa osalta hyvin erilaisessa asemassa valtaväestöön verrattuna, ja siksi kaikki tukitoimet heidän tiedonsaantinsa parantamiseksi ovat perusteltuja ja eteenpäin vietäviä asioita. Ja lopuksi haluan lämpimästi yhtyä niihin näkemyksiin, että kaikki postipalvelut turvataan kaikille suomalaisille heidän asunpaikkaansa katsomatta. Ja edustaja Jokinen, käytättekö puheenvuoron paikalta vai? Olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja Koskinen tuossa nosti tärkeän kysymyksen esille, eli tämän postin yleispalvelun. Tämä maailman postisopimuksen tai Postiliiton yleissopimus käsittelee postin yleispalvelua 3. artiklassaan, ja se velvoittaa, että jäsenmaat järjestää postitoiminnan omilla alueillaan niin, että kaikilla käyttäjillä on kohtuuhintainen peruspostipalvelu käytettävissään. Siinä samassa artiklassa viitataan myös siihen, että jäsenmaiden tulee myös varmistaa, että postin yleispalvelu on järjestetty kannattavasti. Ja tässähän on se ydinkysymys tällä hetkellä, eli meidän yleispalvelu, 5 päivän yleispalvelun jakeluvelvoite näyttää siltä, että se ei kaikilta osin ole enää kannattavaa, koska siellä kustin laukussa ei ole enää riittävästi kuljetettavaa. Ja tämä on kysymys, joka valiokunta on tämän huolen ja tämän ongelman kyllä tiedostanut ja on omana asianaan ruvennut selvittämään, miten postin jakelu turvataan maan eri osissa, koska se tarve on erilainen. Taajamissa kyllä riittää postia, mutta haja-asutusalueella se tarve on erilainen. Ja on esimerkiksi nostettu ajatus siitä, että tuleeko maahan muodostaa tämmöisiä palvelualueita, jossa erilaiset haja-asutusalueen kuljetustarpeet yhdistettäisiin niin, että sekä henkilökuljetuksen että tavarankuljetuksen palvelutarpeet yhdistettäisiin ja sitä kautta saataisiin myös kannattavuutta sille toiminnalle ja nämä palvelut voitaisiin turvata kaikille kansalaisille niin kuin kuuluu. Tuossa aiemmin jo nostin esille tuon aseiden osien kuljettamisen kiellon, joka turvallisuussyistä itsellä on asettanut ja tosiaan toivotaan, että siihen saadaan muutos nyt myös tämän 9 artiklan muutoksen myötä. Tämä herättää paljon keskustelua. Tämä sisältää hyvin paljon tämä Postiliiton yleissopimus. Ja ehkä tähän loppuun voisi sanoa, että täällä on noussut esille jopa joidenkin taholta tarve tämmöisen postimerkkien ennakkosensuurilautakunnan perustamiseen. Toivon, että tämmöiseen suuntaan ei kuitenkaan mene. Ja tämän asian käsittely keskeytetään. Päivälistan toinen asia, toisen käsittelyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sellaista päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt lakiehdotukset. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu. Edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, laajakaistahankkeet ovat erittäin tärkeitä ja valiokunta on tuossa käsittelyssä edelleen tuonut esille sen huolen laajakaistaverkkoinvestointien toteutumisesta tässä maassa ja etenkin joidenkin valokuituverkkojen rakentamista koskevien hankkeiden etenemisestä. Valiokunnan mielestä yhteiskunnan pitää jatkossakin olla mukana rahoittamassa niitä hankkeita, jotka muutoin eivät markkinaehtoisesti toteutuisi, jotta pystytään turvaamaan kaikille kansalaisille mahdollisuus ajanmukaiseen ja toimivaan tietoverkkoon,
Sillä on merkitystä sekä yksityisen että julkisen sektorin tuottavuuden työllisyyden kannalta, mutta jatkossa myös yhä enemmän julkiset palvelut menevät verkkoon, ja se on, tulee olemaan niin kuin kansalaisille tämmöinen perusoikeuskysymys, että myös palveluita sähköisesti on tavoitettavissa asuinpaikasta riippumatta. Ja myöskin valiokunta on korostanut tässä tätä teknologianeutraaliusta, että mahdollistaa eri teknologioilla tämän tietoverkkojen rakentaminen ja kehittäminen ja sitä myötä myös kansalaisten palveluiden saaminen. Ja asian käsittely keskeytetään. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 27. toukokuuta pidettävän täysistuntoon. Tämä hyväksytään. Samoin menetellään päiväjärjestyksen 5. ja 6. asian osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 27. toukokuuta kello 14. Tämä istunto on päättynyt. Hyvää viikkoa.